Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin. Käppälämäke eli Holmokra on kartan nimi. Meillä olisi tänään tehtävänä, että meidän pitäisi ensinnäkin tää pelto jyrätä. Hunajaa ei oo, ja sit meillä on tuolla... Tämä. Meidän kuorma, puukuorma, joka pitäisi viedä. Noin, varota, ettei pudota jyrkänteeltä alas, niin käydään heittää tää äkkiä tonne. Biolämpölaitokselle. Oho, no niin, väärä nappi. On hyvä tiputtaa kärry saman tien, kun lähtee liikenteeseen pois. Ihan hyvä kuorma. Ihan hyvä kuorma tässä puuta. Täytyy vaan varo, ettei kohta olla kyljellään täällä. Tosiaan tarttis vielä semmonen reilu 100 tonnia saada fyrkkaa. Että saatais ostettua se uusi metsäpalsta siitä. Aha, ei kannata näköjään vaihtaa kuvakulmaa. Alkaa lakaamaan tippu 30 fps. Oliks meillä täällä mitään? Kaupalla ei ollut, mitä pitäisi tuoda takaisinpäin. Tännekin mun on pitänyt tehdä se tie. Oho, upsista keikkaa. Tää kyllä ihan vähän ahdastaa. Meidän kulkuväylät täällä tällaiselle rekalle. Traktoreille se vielä menis. Ei tällä. Noin. 25 tonnia. Oho. Se osuu aika hyvin. Noin. Sitten. Paljonkohan me saatais tästä kärrystä rahaa? Mietin, että jos me niitä puuhommia aletaan tekemään, niin... Sitten meidän pitäisi kylläkin saada vähän parempi kärry. Mieluiten se, joka on Platinum Expansionissa, koska siinä on ne... Onhan tässäkin... On tässäkin kyllä leveämmät noin. No mit... Nää. Nämä tässä leveämmät. Tossa on levempi. Millä me nyt tolla pärjätään? Mutta ajellaan takas tonne kylälle ja kylälle ku farmille. Sitten mietitään... Ai niin, se jyräyshän meidän piti tehdä. Otetaan Fortialle, koska me ajellaan kuitenkin ajamassa autoa sinne päin. Fordi alle ja nyt mä menen ja jyrään sen pellon siitä ja siinä nyt ei kauaa kestä. Olisi itse asiassa aikaa laittaa vaikka tuohon 15. Mä oon miettinyt, mitähän mä tähän keksisin. Tähän voisi laittaa kanalan. Meinaa semmonen, että tähän sopisi kyllä ihan hyvin. Eläimet, kanat.
Tonne menee 360. Tähän meni 720 kanaa. Nyt on maaliskuu. Tuo menee 400. 800 kanaa. Jos sen laittas johonkin tähän näin päin, niin tänne menee 1500 kanaa, mutta se on vähän turha iso. 600. Oliks tässä siis? Tänne meni 800. Joo, ei oteta. Totta. Tänne menee 500 kanaa. Mut se on vaan kympin. Pitäis saada vähän fyrkkaa nopeammin. Kananmunat olisi yksi vaihtoehto. Ne, jotka on kattonut mun korpivideoita, niin tietää mistä puhutaan. Ne kananmunat siellä oli aika tuottoisia. Noin. Sitten peruutellaan tää. Tohon halliin. Sitten otan ton portin tosta ja... Oho. Meni vähän turhan lähelle nyt. Noin. Jätetään toi tohon. Sitten me tarvitaan muuten joku, jolla me kuskataan maitoakin. Koska nyt kun meillä on noita lehmiä tossa, milloin olisi muuten maidon hintaan parhaimmillaan? Helmikuu. Niin, 1373, mutta toinen mahdollisuus on syyskuu. Okei. Okay. Se odottakoon. Missäs hinnoissa täällä on noin? Juustoja voi. Tammikuussa olisi paras hinta juustolle. Voita ei kannata tehdä. Ei mitään hyvää myynnissä. Ei ole kiva traileri. Tuotantotehtaat. Paperitehdas. Siis onks täällä? Katsotaan. No huonekaloja nyt tietysti, mutta... Toppi ostaa. Pahvirulla. Oho. 5 tonnia. Joo, hei. Totta. Paljon jos noin huonekalut oli. 3000. Ja ihan huvikseen vaan katsotaan paljonhan me... Siellä on 14 000 litraa puuta. 20 tonnia. Isku. Joo. Onko siellä tulossa mitään? Ei oo. Missä on se kyltti? Täällä.
4 puuta tulee 5 noita. Sammut. Myynti. Otetaan tosta. Noin. Hyvä. Nyt siirretään tosta toi pois. Nää voidaan siirtää tien toiselle puolelle. Koska miksi me jumitettaisiin jotenkin huonekalujen kanssa, jos meillä on mahdollisuus nyt tähän paperilla fyrkkaa. Nyt me saadaan tasot. Mä saan tasotettua ton. Myy. Kyllä. Noin sitten. Tasotetaan. Tosta noin. Onks tää nyt lähes samanlainen? On. No joo. Kyllä siellä luulisi yksi tehdas mahtua. Mennään me kauemmas tästä. Tuotanto. Tehtaat. Sitten tätä täältä. $130,000. Oho. Lemmikki tarviketehdas. Ai niin muuten, hei. Totta. Mikähän se oli? Tynnyritehdas. Huonekalutehdas. Mikä näistä teki sitä? Katsotaan hintaa. Ja. Ämpäreet, kulhot, kylpyamme. Okei, eli se ei ole hyvä hinta. Koirakoppei. Lattialaatat. Oho. Mut näistä saa niinku 5 000 helposti per rulla. Millähän mä saisin seinäelementtejä tehty? Ei. Mä veikkaan, että mä en saa seinäelementtejä tehtyä näille millään. Joo, ei onnistu. Ei taida onnistua, ei. Platinum Expansionin. Kasvihuoneita olis. Vaikka muille jakaa generaattorit. Jos mä haluaisin siis nopeasti rahat, niin ei mun tarvitsisi laittaa kuin yksi radio antenne. Tääkin maksaa vaan 25 000. Mä voin laittaa se vaikka tänne. Ei lähetä siihen, sille tielle, vaan nyt me laitetaan tää paperitehdas. Hidashan tää on kuin mikä. Noin. Tästä tulee mielenkiintoista.
kokeillaan, että se varmasti toimii. Mä laitan sinne vaikka yhden 7-metrisen männyn. Noin. Noin, 1100 litraa on jo. Katsotaan, ei ole lähtenyt tekemään mitään. Huhhuh. Noin. Nyt meidän tarvitsee sitten toi metsä. Mua harmittaa, että me ei oo tehty sille mitään. Ei se haittaa. Käydään äkki auraamassa kuin jyräämässä se meidän. Metsä. Aha. Siinä oli puita muuten. Kaikki vaan hyötykäyttöä, mitä löytyy. ...52 kiloa jaksaa nostaa. Ihan hyvin normaali ihminen. Noin. Hyvä. Nyt meidän pitää tosiaan vorttia varmaan jonkunlainen takapaino ottaa. Tai sitten laittaa se. Vaijerihomma tuohon taakse. Koska. Mä voin ihan hyvin tehdä sillä lailla, että vain ja ainoastaan vedän ne siihen vaijerilla. Noin, se on perässä. Sitten aletaan laskemaan. Toivottavasti tämä jotenkuten näyttäisi. Mistä se on vetänyt? No onneksi ei ole daskeili yhtään kummosen. Ehkä nyt sitä voisi sen laskea. Ei sitä kyllä hirveän hyvin näe, että mistä se on vetässyt sitä. Kokonaan häntä ei tule millään ole jyrätty, mutta melkein. Vaan se olisi suurimmalta osin. Kuten tosiaan näette. Ei ihan hyvin näy, että mistä ollaan menty. Mut me nähdään kohta. Mä hoidan nää pellot jyrätyksi. Sit kokeillaan vaikka alkaa puuhommia. Okei. Pikku probleema. Ei jostain kummallisesta tunnista tuota peltojyräksi. Tarvitsee jyräistä, tästä ollaan varmasti vedettykin. Ja näyttää, että ei vedä edes. Joten antaa olla. Aha, se oli murskain. No ilmakossa. Nyt mua vähän huolestuttaa. Aura. Joudusko nyt vetää se tänne uusiksi? Voi
Voinko mä edes laittaa kauran? Voin. Ota taas. Kyllä, se vielä siellä kasvaa kokonaan. Hyvä. Okei. Sittenhän meidän ei tarvitse muuta alkaa kuin hommia. Mä yritän tehdä timelapsen siitä. Mä yritän. Mä en voi luvata mitään. Katsotaan mitä tulee tapahtuu. Miksiköhän mä en muuten laittanut tuota puutähdästä tähän? No. Tutkimattomat ovat herran tiet. Täällä kovasti. Lehmät tekee kaiken näköistä ja... Tai kaiken näköistä ja kaiken näköistä. Maitohan noin nyt tuppaa tekee aika paljon. Katsotaan mitä tulee tapahtumaan. Taisinkohan mä tästä noin. Katsotaan. Karsitaan turhat oksat pois. Noin. Mä veikkaan, että tähän karttaan ei saa yhtä paljon istutettua puita, mitä siihen Silveron Forestiin. Koska siihen sai aika paljon. Testataan meidän vinssiä. Otetaan sitten tuohon reunalle. Ei vedä vinssikäyttä. Kiinnitetään puu siihen. Okei. Sitten. Katsotaan tuleeks. Hyvä. Noin. Sitten toinen puu. Noin. Aiku kiva. Nätistä tulee. Tää onkin kätevä. Noin. Tääkin erittäin kätevä, mutta meidän tarvitsee tehdä tuohon nyt ihan snari pehmennys, koska haluan, että ne puut tulevat siitä nätisti tuohon. Noin, nyt näyttää paljon paremmalta. Nyt ei tarvitse käyttää superstrengthia ton takia. Aika mukavasti sattuu olemaan tästä tätä puuta. Seuraa mitä voisi testata. Jonkun meillä on kuitenkin tota mäkeä tossa aika paljon. Mäkeä aika paljon. Niin sellaista. Millähän nimellä sitä kutsutaan nyt? Ah.
puun kuljetin. No, niin. 3 000 pystyy laittamaan siihen. Ainoa. Riittääkö? Ei, väärä. Herranen aika. Noin. Koosta painetaan lähemmäs sitä. Kiva, kun näissä on nää. Pinssi enimmäispituudessa. No ei varmasti. Okei. Otetaan tosta noin. Kiinnittää. Katsotaan riittäisikö se. Ei. Sitten Y. Otetaan ne kato kaikki tohon noin. Aha. Niin, toi saattaa tietysti vähän hankaloittaa asiaa. Tässä on ne toksiineet paljon. Puts. Pikku juttu. Noin. Onnistuisiko nyt? Ei. Tässä tarvitko mitään? Timelapseja tehdä, kun tässä kuluu hyviä aika. R. Ja suostutko se nyt tulemaan? Suostut. Hyvä. R. T. R. T. Tänne vaan. Oho. Ups. Hihi. Okei. Noin. Tämä oli nätti. Siellä on 5000 litraa. Noin, sitten otetaan tästä taas pari kuutta. Joo, toi, mä en oo hirveen usein käyttänyt tätä vinssiä. Näköjään ihan hyvä peli on. Tässä ei tosiaan tarvi mitään hirveästi timelapseja tehdä. Ottaa vaan vinssille. Hyökkäs puukimppu. Taas siinä joku edessä. Kuka näitä inputin kantoja tänne oikein jättää?
R ja hyvin riitti. No niinpä tietysti. Melkein osaa painaa oikeat nappaimia. No mihin sä otat kiinni? Otetaan tästä tämmönen puu. Tosta näkyy nyt noit tiedot, että kuinka pitkä se puu on. En oo huomannut aikaisemmin. Noin. Tästä tulee nyt vähän pidempi jakso, mutta... Haittaako toi nyt niin hirveesti? Kyllähän sitä YouTubeen video mahtuu. Toivottavasti jaksatte vaan kattoo. Oli se vaatikas se puun kuljetin teho. Se oli jotain 300 heppaa. Boris riittäis teho. Tämä meidän pitää testata seuraavassa jaksossa. Aletaan vähän tuota rinnettä tyhjentää. Noin. Tosta. Mihissä? Epäilästi, että sä oot johonkin kiinni kans. Noin. Seuraava. Mä teen tällä lailla, katsotaan. Hyvin kiskoa, hyvin kiskoa. Mihin ottaa kiinni? No. Joo, nyt on. No, mikä se nyt on? Noin. Hyvä. Tosta. Tosta. Enimmäismäärässä kiinnitettiin saavutettu. Täytyyhän meidän saada saha pyörimään. Tai eihän tää nyt saha on, mutta... Siellä pitäisi yksi paperirulla kohta olla. No ei oo. Otetaan vielä noin parit puut tosta. Tässä onkin just sopivasti 3 koivua. Kai, ei ku 6. Kyllä, mä ihan tunnistan suomalaiset puut. Tai tällaiset pohjoismaiset puut. Ei mitään ongelmaa.
näyttää vaan koivulta. Sen takia ehkä meni pieni pesipoika sekaisin. Saattaa joutua ottaa tästä tämänkin. Olen muutoin vähän ahdasta. Nätisti muuten meni siihen. Mitä sä nyt lähdet sinne puuhun kipeämään? Nätisti meni kyllä väliin. Jes. Elikkäs sitten otetaan tota korttia vähän lähemmäs. Okei. Tätä ei varmasti kielletty. Vedetään vähän lähemmäs ja sitten vedetään tänne. Taas vähän lisää puuta. Käydään hakemaan loput. Oho, ei lasketa. Vedetään vähän lähemmäs. No ilmeisesti ei. Upsista keikkaa. Pinssi enimmäispituudessa, no ei. Nyt jos se olisi sanonut sama, että pinssi enimmäispituudessa, mä olisin kyllä jo naurannut. Oho, lähti vähän vinoa. Neljänkymmenen minuutin verran jo nauhoitettu. Siellä oli oksiivia vähän kiinni. Mulla on semmoinen tunne, että LTL:t riittää tää. Paperirullat on hyvässä hinnassa, mutta seinäelementti olisi parhaimmassa. Lantaa olisi 20 tonnin lietettä. Maitoa 17 000 litraa. Paljon siinä mahtuu. Voi hitsi. Onks meillä mitään kärryä? On. Käydäs kattoo, olisiko se... Sehän se meidän vesikärryhän on siellä. Joo. Käydään hakemaan meidän vesikärryjä. Otetaan mölöt ulos.
tai se mitä siihen mahtuu. No niin. Sitten mun pitäisi löytää täältä. Tuolla on maito. Tonkan kohta, mutta... Mutta... Toimeekö tonne? Sitten harjoitellaan taas vähän peruuttamista. Oishan se voinut ehkä vähän helpompaakin paikkaa laittaa. Noin. Nyt sinne mahtuu. Oho. Tarvitaan hakea sitten ruokaa näille lehmille, että jos noin niin kuin haluan, että sinne aamulla ilmaantuu lisääkin tätä maitoa, niin tuottavuus kannattaisi olla vähän parempi. Teosrehoruokintaa. Otetaan nyt tähän tuommoinen 40 000 litraa. Ja mä tiedän, että tää on vähän ehkä huijaamista, että mä vetäsen tällä näin paljon, mutta saadaan jonkunlaista toimintaa tähän muutakin kuin pelkkää puukaatoa. Sitten mitään sellaista. Isoa peltoa tänne ei saa. Joo, se vähän mukavampi, että saa sitten jotain vaihteluakin tämän. Mutta mennään tänne ja nukutaan 9 asti aamulla. Katsotaan, mikä on tilanne aamulla. Olisiko meidän paperipullaa jo? Noin. Jaha. Voi. No tiedetään, mitä tehdään ensi jaksossa. Kylvetään uudestaan tuo pelto. Onks teillä vettä? On. Teillä ruokaa. Vettä, hyvä. Puhdistetaan teidät. Tää jännitys tiivistyy. Kuten huomattelin, että täällä on aika paljon tätä puuta. Ja jos me otetaan se puu kuljetin, me voidaan vetää sitä vaijeri tonne ja tästä matkaltaa ottaa puita kyytiin 3 tonnin eestä. Näkyykö siellä mitään? Näkyykö? Meillä on yksi. Siinä on 2800. Hyvä homma, hyvä homma. Paljon te olette tehnyt maitoa? Niin, siellä on vielä 12 000 litraa. Aika hyvin. Laitetaan mitä täällä on loput. Jos menee. Ei ihan mennyt. Iskastaa. Tää tonne paperitehtaalle. Nyt me saatiin taas vähän uutta hommaa tänne, niin alkaa toi puun kaataminen taas olemaan mielekkäämpää. Seuraavassa
käpälämään jaksossa tosiaan, niin mä ostan se puukuljettimen ja aletaan tuot rindettä raivaa tosta. Mutta tosiaan minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa ja kiitoksia kaikille, että tulit katsomaan. Tällä kertaa ei ollut ihan niin sählää, mistä mitä yleensä on. Mut en sano, että olisi hyvin mennyt siltikin. Toivottavasti Komatsu ei tarvitse jättää. Oma onnensa nojaa. Onks se portti käynnissä? On. Koko yö ruksuttanut menemään. Tosiaan muistakaa laittaa peukkuun videolle, jos tykkäsitte. Tavoittelen tosiaan noista. Ja sitten näistä puista. Paperirullista puista saada sitten sen verran Birkendaalenia, että saatais ostettua sitten tämä alue. Tässä on tämmönen ihanan sopiva alue. Mutta tosiaan minä kiitän ja kuittaan tältä päivältä ja siinä on meidän paperitehdas. Mennään seuraavassa jaksossa. Se on moro.